Toimii numero 98 Jukka Satola. Tarvita palloa vastaanottoon on Justin Smith ja Janne Kautta. Korjaa Chase Bradford. Tulee. Palautus sujuu erinomaisesti. Chase Bradford kuljettaa palloa aina 45 jardin linjalle asti, josta ACF lähtee hyökkäämään kohti Seinäjoen maalialuetta. Yleisöltä aplodit. Karsita hyökkäyslinjassa pelaavat tällä hetkellä Mika Juutinen, Marko Lindroth, Mikko Raulahti, Olli Hautala ja Kari Viisi. Tekevät tietää Chase Bradfordille ja Pasi Tontille. Justin Smithille. Ensimmäinen yritys lähtee 46 jardin linjalta. Chase Bradford juoksee itse linnan päästä edelleen erinomaisesti aina maalin saakka. Ahdestaan alas maali on tuntunut. Numero 15 Chase Bradford. Aplodit yleisöön. 45 jardin Oxenpen. Potku epäonnistui osuessaan linjoihin. Eli lisäpisteen yritys on mitätön. ACF:n johto siis 6-0. Peli jatkuu ACF. Nyt on mielenkiintoista nähdä, valitseeko saman lappalainen korkean aloitusposkun vai maata pitkin kimpoilemaan, koska kenttää liukassa pallo ilmeisen hiljakas. Potku lähtee korkeana kohti Esa Katilaa, joka saa pelivälineen autossa lähtee palauttamaan sitä. Lapisittelee hyvin taas Tarsin puolustus lannistaa sen 35 jardin linjalle. Tästä peli jatkuu Crocodilesin hyökkäysvuorolla. Peli käynnistyy 35 jardin linjalta. Crocodiles ensimmäinen yritys. Pallo potkushyökkääjälle lähestyy laidan kautta. Etenee hyvin aina 45 jardin linjalle saakka, josta lähtee aika uudet yritykset. Juoksupeli näyttää tänään olevan valttia, molemmat joukkueet jäävät mallikkaasti juosta. Kokonaistoinen yritys. Odottavaa noin 2 jardia. Palpelivälin jälleen keskushyökkääjällä Raadiksen Tarsin puolustus tappaa peliin lähtöpaikkaansa. Yleisin taas kannustusta hienolle puolustussuoritukselle. Crocodilesin kolmas yritys ja mentävää edelleen noin 1,5 jaardia. Nythän on niin, että jos 4 yrityksellä 10 jaardia ei tule täyttä. Ja Rovaniemen maalialueen lähestyy uhkaavasti. Näitkö sä, mistä peli lähti kulkemaan äsken? Tiesitkö sä, missä pallo meni silloin? Joo. Keskustelun pysäyttäminen näyttää molempien joukkueen puolustuksen olevan tänään tuskaa. Crocodiles ensimmäinen yritys, Rovaniemen 35 jardin linja. Epäonnistunut heittopeli Crocodilesilla, toinen yritys edelleen samassa paikassa. Sillä ei ollut mitään väliä. Crocodiles toinen yritys, 35 jardin linja, ACF:n puolustalla. Kiertää keskeltä. Ne taklataan pelin oikeuslinjaa. Ehkä puolen jardin etelleen. Ja Crocodilesin kolmas yritys. Nyt on ollut se isoa pelivalintaa, koska yhdellä yrityksellä harvoin päästään 10 jardia juosta.
Ylisrakenteen Jari Jalava lähtee heitto peliin. Tänne. Vastaanottajana velipoikasen Vesa Jalava ja uudet 10 ja uudet 4 yritystä. Pelivalintana oli hieno Ulomaa sisemmälle laitahyökkäälle. Ei, mutta se on... Siis... Se on ihan eri asia kuunnella silleen kuin... Miten? Katsotaan ensimmäinen yritys. Aloitettu syökkäälle niin oikeesti päästä taklaus. Noin 2-3 jaarin edelleen etenemisen jälkeen. Taklaajana Rovaniemellä Sahti Smith pallon kantajana Mikko Rissanen. Krokodaissi toinen yritys. Hyvin etenee vaan Krokodaissi. Nyt yleisö tukee Rovaniemen puolustukselle. Keskeltä yritetään tulla. Rovaniemen puolustus kuitenkin tukkii tiukasti ja tuloksena lienee Arvin säkki. Hyvin. Puolustuslinja pelaaja saa pelivälineen haltuunsa ilmeisestikin. Tuloksena ainakin 3 jäärin säkki. Selvennettäkö, että tämä säkitys tarkoittaa aloituslinjan takana tapahtuvaa hyökkäyspelaajan kiinni ottaa, jolloin hyökkäävä joukkue menettää pelitilaa. Ja hieno suoritus Rovaniemellä Rodaissin 4. yritys. Ylirakentaja Jari Jalava kumartuu sentteri kakseli. Pelataan. Heitto peli. Ja tuloksena on epäonnistunut heitto. Alkaa pelirikille Six Bradford kumartuu Karivikin Ahteritaan. Hopsan pelin linjan päästä. Tästä Smith etenee noin 8 jaardia, 7 jaardia. Martin Petrus Tarsi. Toinen yritys, 3 jaardia. Jälleen tullaan juosten linjan keskeltä ja uudet jäärit. Tarvitsevat jäärit uusi yrityksen saadaan täyteen. Ensimmäinen ja 10. Jälleen tullaan juosten ja otetaan jälleen hienot 6 jaardia. Rovaniemeläisten hyökkäyspeli vyöryy vastustamattomasti. Saadaan kertaa pysäytettyä koko päivän. Onko tiedossa todellisesti? Toinen ja 4 jaardia mentävää. Mikäli äskeinen tahti pitää paikkansa, uudet yritykset tulevat tällä yrityksellä täyteen. Ei rakentaa Six-Bradford. Nyt Seinäjoen puolustus ryhdistäytyy ja tuloksena on noin jaardin keskushyökkäjän säkitys. Ja pallon kantajana tässä tilanteessa Rovaniemelle toimii ilmeisestikin Sahti Smith. 7 jaardin linjalla. Rovaniemen turvallinen tällä kertaa heitto peliin. Pallo lähtee ja tuloksena epäkelpo kiinniotto. Eli palataan pallon kanssa lähtöpistolla. Ei ole syytä lähteä kokeilemaan pelivalintavuilla. Pelivälinen menettäytyy vastustajalle liian huonossa päivässä. Aloituspotku on hyvä. Ami Lappalainen potkaisee loistavan lentopotkun, jota vastaanottamassa on Marko Rissanen. Rovaniemen puolustus taklaa pallon Seinäjoen 40 jaardin linjalle, josta alkaa Seinäjoen hyökkäysvuoro. Tässä käynnistymään Seinäjoen hyökkäysvuoro kohti Rovaniemen maalialuetta. Juosten tullaan. Rovaniemen puolustus kuitenkin taklaa pallon aloituslinjaan. Taklaajana tukimies Kai Niskanen.
Aplodit Kaitsulle. Vahvaa peliä tästä Rovaniemi. Seinäjoki toinen yritys. Mentävää täydet 10 jaardia. 20 senttiä edettiin edellistä kerralla. Ja jälleen tullaan juosten. Tällä kertaa huomattavasti paremmin. Ja tuodaan epäselvyyttä pelivälinen hallinnasta. Seinäjoki kuitenkin etenee noin 9 jaardia tuoden pallon puolen kentän seutuville. Mentävää uusin yrityksen jaardi. Pallo sen omalla 49 jaardin linjalla. Juosten tullaan keskeltä. Nyt jälleen taas rovaniemeläisten tukimiehet tulevat paikalle, kun Kottonen inkelit tyrehdyttäen pelin aloituslinjaa. Näyttäisi ilman siltä, että Seinäjoki lähtee kotkaisemaan lentopotkua. Tässä on tietenkin kikkapelin väärä olemassa, koska mentävää on niin vähän. Potku tulee. Potku on hyvä. Vastaanottamatta ole ketään, eli Rovaniemi pelaa niin sanotun feikkin. Seinäjoki yrittää pysäyttää pallon ennen maalialuetta. Siinä myös onnistuen, eli Rovaniemen hyökkäysvuoro käynnistyy todella tukalasta asemasta noin jaardin omasta Vastipäki vahvoilla momentti vaatuu aloitukseen. Ilmeisesti Tex Tractor syöttää, tullaan juosten linjan päästä. Erinomaista pallonkantotyöskentelyä. Ja pallon kantajana pakkaa numero 42, Tassi Smith. Jaardistaan. Taas ensimmäinen yritys. Kun omalta yrityksellä. Jälleen tullaan vahvasti juosten kesken, kun tällä kertaa kuitenkin Seinäjoen puolustus on väkevänä paikalla. Pallon kantarsia, eli 4 jaardia kelvolliset suoritukset tultiin kuitenkin tuolla äsköiselläkin. Pelivälinen jälleen tulee taas juosten, tällä kertaa myös linjan päässä uudet yritykset tulevat vaivatta täyteen. Ja palloa kannetaan noin 8 jaardia pallon kantajana Tassi Smith. Sieltä linjalla Saar valmistautuu ensimmäisen yritykseensä. Tällä kertaa tullaan jälleen juosten, kun pelivaran Tex Tractor on ensin juoksu. Hämännyt heittoa ja loistavaa juoksupeliä keskeltä linjaa. Tuloksena 14 jaardin kanto, Tassi Smith. Aplodit Tassi Smithille, joka on muuten ainoa kentällä oleva pelaaja, joka on... Meillä tulee juosta pallon kanssa Pasi Tontti ja hänet takataan kuitenkin noin jaardin kannon jälkeen. Lähestytään puolta kenttää, ollaan startti 45 jaardin linjalla. Jaha, ja ottelun ensimmäinen neljännes on päättynyt. Joukkueet vaihtavat puolta 45 jaardin linjalta. Mentävää uusin yrityksen 8 jaardin. Pelivälinen Sakari Viikki pallon kanssa valmiina antamaan aloituksen Tex Tractorille. Juosten tullaan keskeltä linjaa. Seinäjoki on kuitenkin todella aggressiivisesti paikalla tyrehdyttäen pelin noin 2 jaardin kannon jälkeen. Startti kolmas yritys lähtee paikasta, josta mentävää uusiin yrityksiin on melko tasan 5 jaardia. Nyt tarvitaan isoa peliä. Mitä teemme? Heittoon tullaan. Ja tuloksena on onnistunut heitto. Suvahdukkainen lentopotkuri potkaisemaan tulee Sami Lappalainen. Tällaisella kosteella kelillä ratkaiseva lentopotku onnistumiselle on aloitussyöttely nähti. Sentteri on todella kovan paikan edessä läpätetään hiljakkaan pallon potkaisijalle. Aloitussyöttö onnistuu. Lappalainen kuitenkin jättää potkaisematta. Saa kuitenkin pallon potkaistua.
lentopotku jää lyhyeksi ja sen vastaanottaa numero 44 Timo Tuokko, joka taklataan kuitenkin heti Seinäjoen 35 jardin linjalle. Pelirakentaja Jari Jalava on valmiina ottamaan aloitustyötä vastaan. Ja nähtäväksi jää, tullaanko juosten vai heittää. Ensimmäinen ja 10. Heittopeli valittu ja ulopi laitahyökkääjä kuitenkin epäonnistui kiinni otosta ja tämä laitahyökkääjä oli nimeltään nyt tullaan juosten pallonkanto numero 21 ja juoksupeli etenee mukava 8-7 jaardia. Ja tämä pallonkanto numero 21 on Mikko Rissanen. Heittopeliin ja loistava pelinrakentajan säkitys numerolta 21, joka on Rovaniemen puolustuksesta Peter Arkko. Lentävä lentopallosalama. Tuloksena on noin 10 jaardin pelirakentajan säkitys ja Seinäjoen lentopotku Seinäjoelta antamassa Jukka Satola. Aloitustyötä hyvä, potku korkea, lentää kauas vastaanottajana. Olevat Chase Bradford saa kuitenkin pallon haltuunsa lähtee suomassa vauhdikkaasti kohti Seinäjoen hyökkäysluokka. Hienoa menoa ja etenee aina 45 jaardin linjalle asti ennen kuin taklataan. Harjoittelu start, ensimmäinen ja 10. Sentteri Kari Viik pallon kanssa valmiina antamaan se pelirakentaja Chase Bradfordille, jonka kädessä on se, tullaanko juosten vai heittää. Jari Jalava valmiina rakentamaan peliä. Rovaniemen aikalisä. Ensimmäinen aikalisä tässä ottelussa on nähty ja sen ottaa Rovaniemen joukkueen nähtyään jotain epämieluista vastustajan hyökkäysmuodostelmassa. Ja peli jatkuu sen jälkeen hyökkäysvuorolla. Toinen yritys, 9 jaardia mentävä. Tullaan heittopelillä. Jari Jalava heittää pallon. Ja tuloksena on epäonnistunut heittopeli velipojalle Vesa Jalavalle. Nyt tullaan juosta linjan päästä. Ja Pete Arkko on kuitenkin saamana paikalla tukahduttaa pelin ja sieltä tulee taklaamaan numero 59 seurapuheenjohtaja Jari Pakka Haste kuin lentävää lihapulla. Potku, koska Jukka Satola on viimeisenä miehenä valmiina vastaanottamaan pitkän aloitustyötä, mutta Lonks näkyy. Lentopotku on vastaanottamassa Rovaniemen poikilasta Jussi Smith ja Janne Kautta. Aloitustyötä on hyvä, Satola pumppaa pallon kohti Janne Kautta. Pallo kuitenkin menee 43 jaardin linjalla yli sivurajan. Varsinainen valmiina aloitukseen. Pallopelirakentaja Chase Bradfordilla heittopeli tulossa. Näppärä heitto tästä Smithille linjan päähän ja hän lähtee juoston tuomaan palloa eteenpäin. Kuitenkin tuloksena laihanlaiset 2 jaardia. Juoston tullaan tästä Smithin voimalla. Ja hän kiertää linjaa ja kelaa vauhtiin. Ja tuloksena tällä hetkellä paljon paremmat 5 jaardia, mikä liikuttaa pallon noin yrityksen mentävän edelleen. Aloitteet Traktorilla, joka juoksee itse linjan keskeltä. Edetään uusiin yrityksiin.
juuri tarvittavat jaardit. Hieno suoritus rovaniemeläisten pelirakentajalta. Aika lisää, ilmeisesti hekin pohdiskelevat Rovaniemen tulevaa ratkaisua. Aika lisiähän käytössä molemmilla joukkoilla 3 puoliaikaa kohden, on peliajan ollessa jäljellä noin 2 minuuttia kenties. Nämä aikalisät riittelevät vaivatta loppuun saada. Rovaniemen näyttää pelaavan. Pelirakentajaksi Stratford palaa linjaan. Peli käynnistyy. Pallo annetaan Kassus Mitille. Ja vaivatta hän tuo uudet yritykset. Seinäjoen oli helppo ennakoida, että pelissä Tultanen keskellä, koska edettävä määrä on noin vähäinen, mutta Rovaniemen... Kassus Mitti jälleen juostaa. Hän törmää kuitenkin lihamuuriin noin jaardin aloituslinnan jälkeen. Ja juoksupeli pysähtyy siihen. Tuloksena jaardi Rovaniemelle ja 9 jaardia mentävää uuteen 4 yritykseen. Jälleen nyt tullaan heittäen. Stratford valmistautuu heittoon linkoa pallon ja kuitenkin tuloksena epäonnistunut heittopeli. Rovaniemen joukko on valmiina aloittaa pelin 3. ja ratkaiseva yritys. Palloksi Stratfordin Kassus Mitille ja juosten tullaan. Ja tuloksena on noin 2 jaardin kanto. 3 jaardia sanoisin. Mentävää uusin yrityksen jää joka tapauksessa noin 2 jaardia 4. yrityksellä. Peliajan ollessa kuitenkin vähissä ja pelin on taas se pallonkantajat ovat väläytelleet välillä jopa 10-20 jaardin kantoja. Nyt vaan toivotaan, että kaikki menee putkeen. Ja vastustajan panostaessa puolustusvoiman linjaan. Kopataan läpi ja mennään kerralla pohjaan. Sami Lappalainen on kuitenkin kentällä, jonka todennäköinen ratkaisu on lentopotku ja Seinäjoen saattaminen mahdollisimman tukalaan hyökkäysasetelmaan. Onnistunut aloitussyöttö, Sami Lappalainen potkaisee hyvän lentopotkun kohti Seinäjoen vastaanottaja, joka saa pallon vasta lähteä palauttamasta juosten. Rovaniemen puolustus on kuitenkin tarkkana paikalla ja pyrähdyttää pelin noin Seinäjoen 7-8 jaardin linjalle, josta Seinäjoen hyökkäysvuoro käynnistyy kohti rovaniemeläismaalia. Hyökkäyspelee. Takakentän puolustus miehitys näyttää olla hyvin vahva. 4 takakentän puolustaja valmiina, josta on heittopeli. Kari Jalava tarkkana vastaanottaa pallon. Seinäjoen lähtee heittämään. Heitto lähtee numero 84, joka kuitenkin kompuroi ja Rovaniemen puolustus on paikalla ja tappaa peliin Seinäjoen 10 jaardin, 12 jaardin linjalla. Ja ehtikö pelikello tulla kyseisessä pelissä loppuun ilmeisesti. Ja ensimmäinen puoli... Lappalaisen potku lähtee korkeana kohti vastaanottaa numero 16, joka on Seinäjoelta Esa Kapila. Kapila kuljettaa palloa näyttävästi aina 35 jaardin linjalle, joten pallo veljät Mäelle, joka tulee linjan päästä voimakkaasti. Rovaniemen puolustuksessa kuitenkin loistavasti paikalla numero 42, Kassus Smith. Tämä mies tekee loistavaa työtä kummallakin puolen palloa. Sitten muun muassa Roosville. Jari Jalava valmiina aloitus. Nyt tulee heittopeli. Pitkä heitto oikeaan laitaan. Josta loistavan kiinniötä suorittaa numero 84, eli juuri tämä äsken mainitsemani Tuomas Roosville. Pitikin mennä menemään. So you're funny to stay out 15 more minutes. Pallo ja Jari Jalavalle, joka antaa se velimättä Mäellä, mutta Rovaniemen puolustus on todella kärkkästi paikalla ja tuloksena on noin 2 jaardin. Seinäjoen aikalisä ensimmäinen tälle puoliajalle. Seinäjoen valinnut heittopelin. Jari Jalava lähtee pitkään heittoon. Vapaana Marko Rissanen ja upea 35 ja onnistuu. Potti kuitenkin on hyvä. Eli Seinäjoki on potku lähtee matalana, pomppoilevana. Sen korjaa
toivottavasti rovaniemeläispelaaja. Kyllä. Ja tämä oli blokkaava pelaaja, joka pallo peittää alleen ja hän on numero 21. Tuosta tullaan pallon kanssa Justin Smith, joka tulee vahvasti keskeltä. Toinen puolustus kuitenkin pysäyttää hänet. Ja siinä on väärä aloitus rovaniemeläisten hyökkäykseltä. Liian aikaisin. Ja keskeltä tullaan. Ei. Nyt on Heinonen puolustus todella valppaana. Seurauksena on noin. Katson muodostelmassa lähdetään toisen Bradford hakee kohdetta heitolleen. Heitto lähtee, mutta tuloksena on epäonnistunut heittopeli, kun aloitukset on hyvä. Potku lähtee korkealla. Auttamassa on Marko Rissanen, joka taplaa pallon. Rovaniemeläiset täyttää sen. Päivää 32 vuoden linjalle saavat peliäinen haltuunsa. Hyökkäysvuoro syntyy jälleen Rovaniemelle. Vaihtaa se Aurinkorisen. Peli lähtee linjan vähemmästä päästä. Peli vedetään, että Jason Bradford kantaa pelivälin itse edeten noin 3 jaardia. Pallopeli vedetään Bradfordilta Justin Smithille, joka tulee juosta nyt vahvasti keskeltä linjan ja murtautuu uusiin yrityksiin. Tästä se on eduksi toisin kuin erässä muissa testeissä. Kolmas yritys lähtee. Tartula jälleen juosten ja keskushyökkäjistä Justin Smith vie pallon luotettavasti uusiin yrityksiin. Edeten peräti 3 jaardia. Nämä uudet yritykset kakkopelillä näyttävät tulevan varsin kivuttomaksi. Peli liikkeelle ja valitettava pelivälinen pamplaus. Onnistuuko pelivälinen peittämään? Toinen yritys tulee pelivälinen edelleen Starsin hallussa. Pelirakentaja Bradford. Nyt tullaan ilmeisesti heittämään. Pelirakentaja Bradford on itse pallon kanssa liikennessä. Seinäkylässä saa pallon haltuunsa. Sumuroja lähellä onneksi paikalla on numero 85, kun oli rovaniemeläisestä. No niin se. Seinäkyläiset tavallaan blokkasivat Bradfordin heiton, jolloin toinen seinäkyläispelaaja sai hieman juosta tullaan. Pallon kanssa 21, eli Mikko Rissanen. Nyt Seinäky tappaa pallon ja rovaniemeläisten pelaaja peittää sen alleen, jolloin hyökkäysvuoro syntyy jälleen Rovaniemelle. Pallo sen. Tartula jälleen juosta linjan ympäri. Tästä nyt loistavasti blokkaa. Ja toisen Bradford on vahva kerran maaliin. Edelleen aina Seinäjän 10 jäädyn linjalle asti. Loistava 20 ja toistamisen Seinäjän. Juosta tullaan Justin Smith ja maali tulossa. Vääjäämättä hän lähestyy maalialuetta edeten noin 6 jaardia puuttuvasta 10 jaardista. 2 jaardia maaliin. Toisen Bradford pallon kanssa kiertää loistavasti ja maali! PD-sentelit Rovaniemi siirtyy 12-7 johtoon. Loistava suoritus pelirakentaa Bradford vähän kiersi linjan. Ja spekuloitu näyttää osuvan aivan oikeaan, koska pelirakentaa Bradford kumartuu Kari Viikin takamuksen taas. Perätön tullaan, Bradford juoksee tällä kertaa vasemmalta puolelta ja kevyesti 2 pistettä. Rovaniemisten johto tällä hetkellä 14-7. Tappalaisen aloituspotku kaartaa pitkänä kohti
Seinäjoen palauttaja, joka tuleekin mallikkaasti keskeltä. Starsin puolustus onnistuu onneksi taklaamaan hänet 40 jardin linjalle. Todella mallikas 25 jardin palautus. Palauttajana oli ilmeisestikin Katilan Esa, numero 16. Ja lavaluonnasta virkentäjänä. Lähdetään heittämään. Pitkä heittopeli lähtee jälleen. Rovainen puolustus on hyvin paikalla kuitenkin ja tuloksena on epäonnistunut heittopeli. Loistava peli. Peli käyntiin. Jaavu lähtee taas eteen heittoa. Pitkä heitto irtoaa. Ronald puolustus on kuitenkin paikalla ja heittokin suuntautuu yli sivurajan. Eli jälleen epäonnistunut heittopelistä. Ja heittäin tullaan jälleen, Jari Aavaparin heittopeli. Pitkä heitto lähtee. Suuntautuu, ja loistava peli takakentän puolustusta. Mikä putuu? Osaisinpa itse vastaanottajana. Näkyy olevan Justice Smith, joka poimii. Oliko kontakti? Hän saa kuitenkin pallon haltuunsa, luojan kiitos. Tilanne oli todella tapana nimittäin, jos Justice Smith olisi koskenut pallon saamatta haltuun, olisi se ollut tapana Seinäjokelasta peitettäväksi, jolloin hyökkäysvuoro olisi jälleen palautunut Seinäjoen joukkueelle. Nyt kuitenkin oli onnekkaita saamme pallon haltuun. Pallo taas Mikille jälleen, ja kantoyritys on noin 3 jardin mittaan. Nyt tullaan loistavasti kiertäen linjan oikeasta päästä. Taas Smith elää vauhtia ja saa vaivattomasti uudet 4 yritystä. Oikea ikilinja. Juosta tullaan. Pallo sai Niskasella, joka etenee härkämäisesti noin 6 jaardia. Hieno kanto Kaitsulta tästä. Mentävää uusiin yrityksiin on. Raptors valitsee heiton tässä tilanteessa ja laita juoksää. Oi. Tarkka Hyvärinen. Kolmassa peli. Paljon tullaan juosta Justice Smith linjan päästä. Saa vaivattomasta uudet yritykset ja jatkaa härkämäistä menoa. Edeten aina 42 jardin linjalle asti. Eli tässä oli kysymyksen noin. Jälleen tulee juosta, niin pallon kanssa Kai Niskanen. Etenee noin kelvolliset 6 jaardia. 5 jaardia. Pallopelin rakentaa Bradfordia ja juoksupeli lähtee kiertämään linjaa vasemmasta tuosta. Bradford etenee erinomaisesti uusiin yrityksiin ja kantaa palloa tuollaiset 12 jaardia. Tuoden sen jo Seinäjoen kenttäpuoliskolla aina Seinäjoen 43 jaardia. Bradford pallo Justice Smithille ja keskitään näkyvästi läpi. Justice Smith kantaa palloa noin 8 jaardia ja nyt ollaan tulossa. Valitettava kamplaus tästä, mutta pelirakentaja Bradford peittää pallon vaivastamuksella Seinäjoen 40 jardin linjalta. Bradford, Justice Smith ja keskeltä tullaan lujaa jälleen. Onko tuloksena maali? Saapa maali! 4. alkuun! Uusi pistettä Rovaniemelle lisää. Justice Smith laventaa Rovaniemeläistä johdon. Valistettu hyvä. Ja potku varmasti haarukkaa. 21-7 Rovaniemen välissä kotijoukkueen 35 jardin linjalla. Potkua vastaanottamassa Marko Rissanen ja Esa Katila. Lappalainen valmiina potkuun. Potku lähtee korkeana, mutta aika lyhyen. Mutta vastaanottamassa on seinäjokilaista raskaa linjamieskausota, jotka kuitenkin on peittämään pallot ja isommin palaiselaistarjous. Eli käynnistyy Jari Alava lähtee heti heittopellä kohti sijempää ja laitahyökkääjää velipoikaansa. Ei anteeksi ulos.
Karjalava jälleen heittää ja laitahyökkäystä numero 98, Jukka Satola. Yllättäen potkasena kunnostautunut. On kentällä peli lyhyesti poikki, mutta Satola yritys. Jalava, heittopelillä mennään. Pitkä heittopeli luvassa. Ja kiinniotto ja helposti Tuomas Roosblom tekee tuollaisen 52 jäärin heittomaali. Omalta kenttäpuoliskoltaan seinäjäkeläiset etenevät heittopelillä suoraan maalialueella. Tässä tapahtui selvä nukahdus kotijoukkueen. Aikalisä vihreä. Aloituksesta hyvä. Mutta potku menee täydellisesti pieleen. Taas onnistuu tarjoamaan. Potkua palauttamassa Rovaniemellä ovat jälleen Chase Bradford ja Justin Smith. Tuo mukaisempi mies on Smith ja puhtaampi Bradford. Satola potkaisee matalan vihuan potku kohti Rovaniemellä puolustelusta. Bradford korjaa sen haltuun ja lähtee kelaamaan kohti Seinäjoen maalialuetta. Kausi näyttää hieman verkkaista, mutta mies lukee todella taitavasti Seinäjoen puolustus suoran pelivälineen aina 42 jäädyn linjalle asti. Juosten tullaan. Justin Smith keskeltä ja lujaa. Hirmuinen suoritus jälleen. Mies otti yksin 5 Seinäjoen puolustajan vastaan 15 ja... Bradford pallon kanssa antaa sen Pasi Tontille, joka lähtee kiertämään linjaa oikeaa sivusta. Kinkoi härkämäisesti, mutta Seinäjoen puolustus lukee hyvin hänen aikeensa ja... Chase Bradford pallon kanssa antaa sen jälleen Justin Smithille ja keskeltä tullaan. Nyt ollaan lähellä uusia yrityksiä, sinne on kuitenkin matkaa vielä parlovaa suoritusta, jotta olisi vähän helpompi hengittää. Juosten tullaan, Justin Smith jälleen pallon kanssa ja tuloksena uudet yritykset. Tuohon tilanteeseen kyseinen juoksupelivalinta oli oivallinen. Katsomasta käsin saattaa näyttää loistosuorituksen jälkeen lyhyehköltä, mutta se on juuri tarpeeksi pitkä silloin kun... Chase Bradford ja juosten tullaan. Kai Niskanen. Sanoisin 2 jaardia, 3 jaardia. Chase Bradford, Justin Smith ja juosten tullaan. Justin Smith kelaa vauhtia tuoden pallon. Väittäisin uusiin yrityksiin aivan 20 jaardin linjan tuntumaan. Jäädään vielä jaardi vajaaksi, eli Starsin uusi jaardi pitää hyökkäysvuoro elossa. Chase Bradford lähtee itse kiertämään linjan oikeasta päästä. Vauhti kuitenkin tyrehtyy ikävästi juuri, kun hän on ylittämään 20 jaardin linjan, mistä olisi saatu uudet yritykset ja pallotusalueella. Vuorostelma kieli, että Stars lähtee pelaamaan uuden 4 yrityksen toivossa. Chase Bradford, Justin Smith ja sieltähän se tulee. Ilman isompia ponnisteluita Justin Smith vie taas Koulain tilanteessa tommoisen 5 jaardisen, että ei jää epäselvää, onko uudet vai ei. Aika jäljellä 5 minuuttia 24 sekuntia. Justin Smith tulee jälleen väkevästi linjan vasemmasta päädystä ja tuloksena on tuollaiset... Mitähän minä nyt taas sanoisin? Aika kulma vähän valehtelee, mutta näyttäisi 3 jaardin suoritukselta. Mentävä maali on noin 13 jaardia, toinen yritys uusiin yrityksiin 5 jaardia.
Ehkä 6 jardia. Tästä kulmasta on todella paha mennä arvioimaan noita etäisyyksiä. Chase Bradford juoksee itse linjan vasemmasta päästä ja tuloksena on jälleen maali! 6 pistettä Arizona Stars! Jason Bradford siirtää tilanteeksi 27-13 ja rantuvat aplodit. Peli menee varmasti läpi haarukan, jolloin tilanne kotijoukkueelle 28-13. Kemiallinen pesulakku Torin Matto. Kappalainen lähettää aloituspotkin korkeana, jolloin se viipyy kauan yläilmassa ja puolustuksella on mahdollisuus olla vastaanottamassa pallon kantaa, joka tulee kuitenkin todella näyttävästi. Marko Rissanen kauastaa tuon mies. Viimein startin puolustuksessa numero 41. Elikkä kunnia kuitenkin Rissasen loistavalle palautukselle, joka oli pituudeltaan noin 50 jaardia ja toi pelivälineen aina startin 25 jaardin linjalle asti. 24 jaardin, ja tästä Seinäjoen ensimmäinen yritys kohti Rovaniemen maalialuetta. Toisrakenteen jalavalla lähtee heittopeliin. Pallo lentää ja Kai Niskanen taklaa nopeasti vastaanottaneen Tuomas Ruuslumin vaiko. Ja Jukka Satola. Tuloksena kuitenkin 8 jaardin heittopeli ja Seinäjoen toinen yritys lähtee Rovaniemen hansikkaasti sekä Potkaisien että alta hyökkääjä. Tuomari yhdentää pelin poikki ja onko kyseessä pelin viivyttäminen vai... Joo, kyllä hyökkäävä joukkue pelin viivyttäminen. Ja tästä hyökkäävää joukkuetta rangaistaan 5 jaardilla. Elikkä aloitustekemisen jälkeen on 25 sekuntia aikaa käynnistää hyökkäyssuoritus. Ja Seinäjoki viivyttäni tässä liian pitkään, jolloin tuomari yhdensi pelin poikki ja rankaisi Seinäjoen joukkuetta 5 jaardin rangaistuksella. Tässä johtuen Seinäjoella on mentävä toisella yrityksellä uusin yrityksen 7 jaardia. Rovaniemen maalialue on 22 jaardin päässä. Niin. Peli on kuvaamassa. Niin. Jalova lähtee jälleen heittämään. Heitto kohti laitaa. Mutta Satola Harja offenssissa heittäen edetään. Kari Jalava käy siinä väärän Peffankin takana, mutta löytää viimein sentterin. Ja lähetetään jälleen heittämään. Vaarallisia nämä Seinäjoen heittohyökkäykset. Sieltä löytyy avoin mies ja TD. Kai Niskanen on hituisen myöhässä, antaa kylläkin mallikkaan pillikan, mutta ei onnistu estämään Seinäjoen pelaajan. On mielenkiintoista nähdä, lähteekö Seinäjoki hakemaan 2 pistettä vai pyritäänkö potkaisemaan Paarukkaan. 2 pisteen yritykseen lähdetään, eli tarkoittaa heitto- tai juoksupeliä, koska muodostelmassa ei näy potkaisia. Harmaa aikalisä kuitenkin kutsuttu, eli Stars haluaa valmistautua tähän lisäpisteyrityksen torjumiseen huolellisemmin. Ja Seinäjoki lähtee pelaamaan lisäpisteyritystään. Nyt tuomari on jälleen kuitenkin vetänyt pelin poikki. Ja toinen harmaa aikalisä ja peräjälkeen. No niin, aikalisää vietetty ja Seinäjoki valmistautuu lisäpistesuorituksensa.
Jari Jalava lähtee heittämään, heitto irtoaa. Ja hänen velipoikansa Vesa Jalava korjaa pallon kuin Juttan Hedelmän maalialueella, joka tuottaa 2 pistettä lisäpisteyrityksestä. No. Kävelee harkitsevasti taaksepäin. Ja nyt eturivipojat pallo kiinni hinnalla millä hyvänsä. Koppi potkaistu ja varma kätti. Hieno suoritus sieltä Rovaniemen pelaajalta, joka on 21 Peter Arkko. Parin vuoden tauon jälkeen Jenkkifutisareenalle palon tehnyt vahva lentopallomies, jolla ei näytä taidot paljon ruostuneen tauon aikana. Pallon kanssa Tassi Smith tulee todella vahvasti keskeltä tuollainen 5 jaardia. Tuoden pallon Rovaniemen 40-16, Katilan Esa. Yksi joukkueen, se vierailevan joukkueen ehdottomia selkärankoja. Verraton urheilumies. Rovaniemen toinen yritys siis sen omalta 48 jaardin linjalta matkaa uusiin yrityksiin 5 jaardia. Juosta tullaan tässä Smith pallon kanssa kiertää linjaa oikealta sivustalta. Tuoden palloa tuollainen 2 jaardia, ehkä 3 jaardia. Pallon jälleen tässä Smithille, joka tulee väkevästi läpi linjan. Tuoden Rovaniemelle uudet 4 yritystä. Siirtää pallon Seinäjoen 45 jaardin linjalle, 44 jaardin linjalle. Tälleen tullaan juosten. Tassi Smith lähtee kiertämään linjaa. Tällä kertaa seinäjokelaisten puolustus on kuitenkin kärppänä paikalla. Ja Tassi Smith tuo peliä tollainen 2 jaardia eteenpäin. Ja Rovaniemen toinen yritys lähtee 42 jaardin linjalta. Maksaa uusiin yrityksiin 8 jaardia. Tuho tappaa tehokkaasti aikaa. Ja olisin kiinnostunut tietämään paljonko peliaikaa on jäljellä. Minuutti 49 sekuntia. Tässä vaiheessa Rovaniemen tulisi keskittyä saamaan uudet 4 yritystä ja pelata niin maltilla, niin homma olisi clear, finito. Eli Elinen kanssa Mäkivahoa tai Niskanen. Mutta Seinäjoen keskuspuolustus näyttää olevan tosi väkevällä pelituulla juuri nyt ja tyrehdyttää peli jo noin 2 jaardin kannon jälkeen. Eli nyt Rovaniemeltä rytinää nyt pojat. Ja sieltä tullaankin. Peli rakentaa Chase Bradfordin voimin loistavasti. Loistava suoritus Chase Bradfordilta, joka kuitenkin tyrehtyy valitettavan aikaisin tuohon 36 jaardin linjan paikkeille. Ja syy miksi sanoin loistavasti tuota juoksua oli se, että katsoin vähän väärin noita downmarkeria. 72 vähän niin vielä numero. 35. Eli Teemu Ivalo. Nyt Rovaniemeltä vaaditaan 2 jaardin punnerusta, jotta saataisiin uudet yritykset täyteen ja hyökkäysvuoro pidettyä hengissä. Chase Bradford antaa pallon keskelle numero 41, mutta Seinäjoen puolustus pelaa loistavasti ja tyrehdyttää hyökkäysvuoron
36 jardin linjalle ja hyökkäysvuoro vaihtuu Seinäjoelle ja paljonko on aikaa Seinäjoella yrittää 13 sekuntia. Tiukaksi menee, tiukaksi menee. Seinäjoen ensimmäinen yritys on omalta 36 jardin linjalta. Nyt takapuolustus tarkkana. Eli rakentaja Jari Jalava valmiina. Ja nyt rankaistaan Seinäjokia ilmeisesti pelin viivyttämistä jälleen. Tai mikä on kyseinen tilanne? Hyökkäyksen väärä aloitus. Ei pelin viivyttäminen, aivan oikein. 5 jardin rangaistus kysymyksestä. Ja teidän ensimmäinen yritys mentävää uusin yritys 15 jaardia. Jari Jalava valmistautuu heittoon. Heitto lähtee kohti laitahyökkääjä Marko Ristasta, joka torpataan kuitenkin mallikkaasti ennen uusia yrityksiä. Hieno suoritus siitä Rovaniemen takakentän puolustaja numero 25, Janne Kautta. Ei se olla peräti tukimies numero 55, Mika Ahonen. Kiinni siellä tekee puolustustöitä takakentän puolustusta minkä kerkeä. Hieno suoritus tukimieheltä ja aplodit tästä hyvästä. Seinäjoen toinen yritys, sekunnit käyvät vähiin. Matkaa uusi yrityksen jaardi. Jari Jalava valmistautuu heittoon. Pitkä heitto lähtee kohti Marko Ristasta. Onko tällä vielä? Lippuja kentällä kuitenkin odottaa tuomareiden ratkaisua, mistä on kyse. Loistava suoritus kuitenkin Chassis Smithin, joka poimi pallon kuin kypsän hedelmän sen lentäessä yli laitahyökkääjän. Kysymyksessä ilmeisesti syötön vastaamaton häirintä, mutta tulkittiin asian niin, että se oli harmaa joukkueen pelaaja, jota häirittiin. Eli tässä on käynyt sitten puolustava joukkue syyllistyi vastaamaton häirintään, eli sillä aikaa kun Chassis Smith korjasi palloa hyppysinsä toinen Starsin takakertan puolustajista esti laitahyökkääjä Marko Ristasta pääsemästä pelivälineisen kysikki, jolloin tämä rangaistus kumoaa tämän niin sanotun interception, eli Chassis Smithin käskin, ja kotijoukkuetta rangaistaan tästä 10 jaardilla, vai 15 jaardilla, ja se on ensimmäinen yritys Rovaniemen 40 jaardin linjalta. Jari Jalava jälleen valmistautuu heittoon. Kestää, heitto irtoaa. Ja tällä kertaa syötänkatko on varma. Ei, tuloksena epäonnistunut heittopeli. Paljonko on peliaikaa jäljellä? Ohi, ja kotijoukkue korjaa Mateen 28-21 voiton. Otetaanko yksi riemu irti ensimmäistä voitosta tälle kaudelle, ja kotisaldo säilyy puhtaana. Onneksi olkoon! Hyvä Esa. Mene Hannu, mene yksi jo, kakkon!
pitkään. Se on teidän peli. Pitkä tuli. Jäähy tulee. Hyvä pojat! Hyvä! Hyvä taistaa. Yli vaan. Vesse tulee kulmalle. Hyvä, painaa. Hyvä pojat.